Itse olin 6-vuotias, kun Tero Pitkämäki voitti maailmanmestaruuden, niin se oli myös semmoinen yksi kipinä itselle, että joku päivä mäkin haluan olla keihäänheiton maailmanmestari. Siitä sitten ollaan lähdetty rakentamaan omaa urapolkua. Mä oon Topias Laine, 23-vuotias helsinkiläinen keihäänheittäjä. No, keihäänheitto on pienestä asti ollut mun intohimo ja rakas harrastus, josta sitten on muodostunut itselle nyt myös ammatti, jonka ympärillä elämä pitkälti ja omat tavoitteet pyörii. Ja joku päivä haluaa olla keihäänheiton maailmanmestari ja olympiavoittaja. Voisi sanoa, että mä oon aika tämmönen moderni keihäänheittäjä, että aika tekninen ja nopea. Oma selkeä vahvuus on nopeus, millä sit pelataan muita vastaan. Että Satanen on liikahtanut 11.03, niin voisi varmaan sanoa, että mä oon Suomen nopein keihäänheittäjä. No joo, tosiaan arki pitkälti menee urheiluehdoilla, että harjoituskaudella semmonen 7-8 treeniä viikkoon ja sitten siihen koitetaan vähän saada opiskeluja mahtumaan rinnalle, mutta toki urheilun ehdoilla ja sitten kilpailukaudella kilpailuita saattaakin olla joka viikko, että pyörii aika pitkälti aikataulut kilpailujen mukaan. Yli 80 heitto vaatii pitkäjänteistä työtä ja monia eri ominaisuuksia ja niiden viimeisen päälle hiomista. Että pitää löytyä nopeutta, räjähtävyyttä, paljon voimaa ja tekniikkaa ja nämä kaikki pitää saada yhdistettyä sitten ihan pienessä ajassa yhteen, jotta keihäs sitten kaartaa sinne 80-yli. Mä etin nyt yhteistyökumppaneita tukemaan mun huippu-urheilu-uraa ja matkaa kohti Los Angelesin olympialaisia ja olympiamitalia. Jos sä haluat lähteä mukaan matkaa, niin ota yhteyttä, kehitellään jotain hienoa yhdessä. Mun paidassa on vielä muutamalle logolle tilaa.